Tänään avataan viimeinkin tämä, jonka mä ostin jo ikuisuus sitten. Ja jotta videosta ei tule superpitkää, niin eiköhän mennä suoraan asiaan. No niin, tässä on ensinnäkin tää sen pikkukopperoinen. Ja tää sun on tarkoitus pistää kylmään veteen ja antaa sen liota, mut olin laiska ja avasin sen. Ja siellä oli tämä. Ja tässä pikkupussissa on myös osa-asua ja kuppi. Sitten se itse kisuli. Tää tuoksuu ihan sairaan hyvälle. Näissä on nää kaikki tuoksuu jollekin. Mutta tosiaan tää kissa sieltä tuli, ja se on se on toi. Sitten pistetään toi asutolle vielä päälle. Ja tässähän nyt on asuinen päivineen.